Ei vää. Joo. Pesisiköhän tässä pari paidat. Pistetään pyykit tulille. Tai tässä on kuin yksi paita ja olisiko yhdet kalsarit. Siinä on Laslon hieno pesukone. Tai tässä. Kukahan tämän korjaisi tai kattoisi. Siellä on se joku piirilevy varmaan palan kärvähtänyt, en tiedä. Joo, laitetaan tästä Arielia tänne. Pikkasen. Noin, se riittää. Laslon pyykit tulille. Ja tässä on pyykkikeppi. Pyykinpesuputteri nimeltään. Laatumerkki. Mitä siinä lukee? Puko. Täällä Laslo pesee pyykkiä. Noin. Saa siinä liota. Ja siinä putsaantuu hienosti. Näin. Arjeli auttaa. Ikävä, kun tuo kone hajosi. En tiedä, mikä siellä on, kun ei ole vielä. Ei ole sitä yleismittaria, että näkisi, että tuleeko sinne virtaas mihinkä asti. Luulen, että siinä on se joku piiriohjauslevy kärvähtänyt. Se maksaa uutena varmaan, oliko 80, että ei taida kannattaisi korjata. Joku viisaampihan tämän varmaan korjaisi pikkurahallakin, en tiedä. En tiedä. Tässä nyt pärjää ilmankin. Kämpi tulee oltuun melkein munasiltaan, niin tässä ei tukku pientä kalsaripyykkiä lähinnä ja näin. Niin. Nyt jotain lakanoit välillä pesee, niin ne vie sitten taas tonne kotipuoleen. Ei iso homma. Näin ihmiset, tässä Laslo pyykkää. Antaa siinä liota rauhassa, niin putsaantuu. Näin. No niin, jokohan ne olis peseytynyt täällä. Jokohan ne olis puhtaat. Mitäs meinaatte? Joo, ei muuta kuin huuhtelemme nämä. Saataisko ne varmasti tästä huuhdeltua jotenkin? Onnistuukohan tämä homma? Kyllä siitä aika mustaa tulee. Näettekö te ihmiset? Noin mustaa tulee. Sukista lähtee väriä ilmeisesti. Tai Laslon mustista kalsareista. Boksereista lähtee väriä. Lasle pyykkää. Ai ai. Toi nyt ei mahu tohon. Huhtaas tässä kuumalla vedellä. Myrkki pyykki. Kädetkin peseytyy samalla. Laslo pyykkää. Oho, nyt tuli melkein munille. Roiskahti.
tulee ihmiset. Älkää epäilkö. Tällainen pikapesu. Näin. Se on hyvä. Laitamme sen tänne kuivamaan. Kyllä. Tässähän on se tärkein, ettei jää noita pesuainejäämiä. Eli tämä hyvä, riittävän hyvä huuhtelu on tässä tärkein. Ei tule niitä pesuaineallergioita. Noin, ei sieltä enää tule pesuainetta. Tänne kuivamaan. Tämä paita vielä. Paita. Tämä on vähän hankalampi, kun tämä on niin iso. Sen voisi huudella tossa. Huudellaankin se tossa. Tässä ihmiset huudellaan se. Sieltä kuumaa vettä. Näin, lasva pyykkä. Puhdasta tulee ihminen. Tulee. Ai ai, nyt tulee kuule puhdasta. Tulee. Vesi kaataa pois. Saadaan siihen uutta vettä vielä. Huuhdellaan hyvin ja kuumalla vedellä. Laslo pyykkää. Joo, vesi on kirkasta jo. Ei jää pesuaineita. Se on hyvä. Se on hyvä. Märkää rupeaa olemaan täällä. Se on hyvä. On. Joo, se on hyvä. Saadaan tämä vaan kuivaksi. Pikkasen tuosta. Noin. Ai ai, taas tuli puhdasta. Ihmiset. Tuli. Noin. Siinä on laslon pyyhkit. Kuivaa siinä. Kuivataan tolla vähän tuota lattiaa. Ihan märäksi. Se tuli märäksi, ihmiset. Kirkasta vettä. Tuli paita huudeltua hyvin. Ei ole enää pesuaine jäämää. Niin. Näin. Näin täällä. Ai ai. Ai ai, kuivataan lattia. Oh, hyvä. Tällaista. Pyykit on pesty.